tervetuloa. Haluatko Lassen pallille ohjelman pariin? Minä olen illan isäntä Lasse Lahtinen ja nyt kerron tämän säännöt. Eli jokainen kilpailija etenee vuorollaan viidestä kysymyksestä jokaista portaasta aina 1 000 000 euron asti. Ja nyt on aika ottaa illan ensimmäinen kilpailija. Hän on mies Espoosta, Erni Selkänen! No Erni, mitä meinaat tehdä voittorahalla? Entä mitä, mikä on luidin? Entä oletko ajatellut lentäenuraa? Mitä vaivaa kuuluu? Sinulla on 3 oljenkortta käytettävänä ja voit käyttää ne missä vaiheessa kilpailua haluat. Erni, ensimmäinen kysymys. Oletko valmis? Kyllä, kyllä olen. Toinen kysymys. Mikä on Burkina Fason pääkaupunki? Onko se A. Bobo Dioulasso, B. Koudoukou, C. Blaise Compaoré vai D. joku muu mikä? Toi B-vaihtoehto kuulostaa kyllä melko oikealta, mutta mä luulen, että mä valitsen silti ton D. joku muu mikä. Mikä? Se on ihan kielenpäällys. Mietin rauhassa. Vastaan Ouagadougou. Ja lukitaanko vastaus? Vastaus lukitaan. Vastaus on aivan oikein! Olet jo 20 €! No, Erni, oletko ikinä käynyt Burkina Fasossa? No, olen mä siellä käynyt sähköhommia tekemässä. Joo. Ja nyt seuraavaan kysymykseen. Mitkä ovat urospuolisen Sumatran tiikerin normaalit mitat? A. 130 kg ja keskimäärin 2,5 metriä pitkä. B. 140 kg ja keskimäärin 2,6 metriä pitkä. C. 150 kg ja keskimäärin 2,7 metriä pitkä. Vai D. joku muu mikä? Tämä on kyllä paha. Tämä pistää vähän niin kuin selkä seinään. Kuulostaa kaikki. Kaikki kuulostaa melko oikealta. Luulen, että se on kyllä vähän pieni. Mä vastaan joku muu mikä. Ja mikä on mikä? Mä vastaan 120 kilogrammaa ja 2,4 metriä. Ja lukitset vastauksen? Mä lukitsen sitä vastauksen. Se on aivan oikein! Olen voittanut 500 €! No, onko tullut useinkin Sumatralla vieraitua? No sähköhommissa on siellä. No. Elikkä selvät ovat eri niin sähköasiat. Kyllä. Mutta nyt seuraavaan kysymykseen, joka on aiheeltaan matemaattinen. Mikä on piin 146. arvo? Onko se A, 5, B, 62, C, 8 vai D, joku muu? Mikä? Kyllä mun täytyy nyt tässä vaiheessa ottaa matematiikka hanki. Haluat käyttää oljen korre? Kyllä. Kilautetaanko kaverille? No niin. Hannulta. Hannu! No Lasse Lahtinen, haluatko Lassen pallille ohjelmasta? Hei! Täällä on kaverisi Erni kiperässä tilanteessa selkä seinää vasten. Ja hän haluaisi ja kaipaisi kipeästi apuasi. Teillä on 30 sekuntia yhteistä aikaa miettiä vastausta. Aika alkaa nyt. No hei, Hannu. Mulla olisi tässä tällainen kysymys, täytyisi äkkiä saada tietää, että mikä on tän piin 146. likia? No kato Erni, terve. Me ollaan täällä lehtisanan kanssa täällä paikallisessa. Tuu säkin tänne, täällä on ihan hyvä. Jaa, tässä olisi nyt kyllä kiire. Täytyisi saada, että voitko vastata? Ei, kun ollaan muutamat tuoppuset otettu, kun täällä on happy hour. Jaha, siis, ja aika päättyy. Sun kannattaa kukaista tähän. Ja nyt joudun valitettavasti tivaamaan sinulta vastausta. Mikä on piin 146. arvo? Mietin rauhassa, mutta aika käy vähin. Vastaa D, joku muu mikä. Ja mikä? 4 on ollut mun. Se on... Lukitaanko vastaus? Kyllä, kyllä. Lukitaan vastaus. Ja vastaus on aivan oikein. Oletko voinut 1 000 €? Yes. Ja nyt kysyn tähän väliin. Haluatko jatkaa? Haluan.
Eli siirrymme seuraavaan kysymykseen. Jaha, taitaa olla mainoskakkon aikaa! Nyt Sebalta uusi viettelevä makuelmus. Ankkaa ja hanhea. Sitä kissakin ostaisi. Nyt uusi Activia jogurtti. Se laittaa vatsasi sekaisin. Vaikuttavina aineina puliritaali ja oksutiivi. Olen tosiaan käyttänyt tätä jogurttia jo 3 viikkoa tyytyväisenä asiakkaana. Täytyy myöntää, että kyllä tämä pahimpaa Boliviaan auttaa. Että aina kun tulee semmoinen kauhea makeanimo, niin minä oikeas menen jääkaapille ja otan purkin kauraa ja tätä kun syö, niin kyllä se äkkiä kun ylös tulee. Sivuvaikutuksena oksentelu, ripuli, AIDS ja Ebola. Sivuvaikutuksena oksentelu, ripuli, AIDS ja Ebola. Ja tervetuloa takaisin kilpailijamme. Erni on nyt edennyt 4. kysymyksen tavoitteena 5000 euroa. Haluatko todellakin jatkaa? 5000 kuulostaa hienoa. Selvä. Otamme siis seuraavan kysymyksen, joka kuuluu. Mikä on trikuspidaalin synonyymi? Onko se A, vasen eteiskammioläppä, B, mitraaliläppä, C, hiippaläppä vai D, joku muu, mutta mikä? No tää on tämmöstä tutumpaa kauraa tämä, että on puhuttu naapurikerton kanssa tästä useita tuntejakin, ollaan joskus höpötetty siitä. Mm-hmm. Mutta silti mä nyt haluan vähän testata tässä nyt yleisöä. Eli kysytäänpä yleisöltä. Eli haluat kysyä tältä viisalta katsomolta, ja katsomo voi painaa nappeja niissä kaukosäätimissä nyt! Ja yleisöäänestys on nyt päättynyt, ja näyttää nyt siltä, että suurin osa yleisöstä on sitä mieltä, että vastausvaihtoehto A, vasen eteiskammioläppä, olisi oikein. Mutta mitä vastaat? Mitä teet? Mä vastaan D, joku muu. Ja mikähän se olisi? Se olisi oikea eteiskammioläppä. Eli siis vastausvaihtoehto A on vastakohta. Kyllä. Ja lukitaan nyt vastaus. Tämä vastaus voitaisiin lukita. Ja vastaus on aivan oikein! Hieno! Ja haluatko nyt jatkaa? Kyllä se eteenpäin sanoa mummokin, kun kissalla pöytää pyyki. Tuo on oikea asenne. Jatketaan 5. ja viimeiseen kysymykseen. Mikä on kaikkien rakastavan Teletubbies-sarjan imurin nimi? Onko se A, Nunu, B, Nunu, C, Nunu vai D, joku muu, Nunu? Voisin käyttää tässä vaiheessa 50-50. Viimeisen olien korren. Viimeinen olien korren. Käytetään 50-50. Jaha, ja jäljelle jäi vastausvaihtoehdot A, Nunu ja C, Nunu. Ja nyt on valinnan aika. Mietin rauhassa. Jätti just ne 20 pelkästään. A, C. Mulle, että mä päädyn kuitenkin vastausvaihtoehtoon. A, Nunu. Valitset siis A. Valitsen A, Nunu. Ja Nunu lukitaan vastaukseksi. Lukitaan Nunu. Ja pitäytä edelleen A:ssa. A on vastaus. Vastaus on. Ja siinä oli kaikki tällä kerralla. Ja ensi kerralla uudet kilpailijat ja samat kysymykset. Oliko tämä vastaus oikein? Lasse valta. Oliko tämä rahat, niin tuleeks nää niinku... Aha, elikkä ilmeisesti...